Tänään meillä on työn alla tuossa hyvin tyypillinen suomalainen kalastusvene Silver Hawk, ja me ollaan teetetty siihen tämmönen 5 mm rosterilevy, mihin saadaan tukevasti pikajalusta kiinni. Nyt me ollaan saatu asennettua tämä rosterilevy tähän veneeseen, jotta saadaan tämä pikajalustan vastakappale hyvin paikalleen ja päästään mallaamaan konetta paikalleen. Motorguidissa tulee mukana tämmöinen kaksilapainen potkuri ja lisävarusteena voi hankkia tämmöisen kolmelapaisen potkurin, millä saa lisää työntövoimaa moottoriin. Keulakonekäytös on tärkeää, että valitaan hyvä laadukas akku sitä käyttötarkoitusta varten. Tässä meillä on 75 amperituntinen Optima Blue Toppi. Ja nämä on pitkäikäisiä, hyviä keulakoneakkuja. Tähän veneeseen asennetaan lisäksi kaksakkujärjestelmä, jolloin perämoottori lataa myös keulamoottorin akkua siirtymällä, jolloin verkkovirtalatauksen tarve vähenee. Asennuksessa kannattaa käyttää laadukkaita komponentteja ja hyviä liittimiä. Veneturvallisuuden vuoksi asennuksessa kannattaa olla erittäin huolellinen. No niin, nyt me on saatu Silveriin keulakone asennettua ja kaksakkujärjestelmä nippuun. Ei siihen mennyt kuin 7 tuntia. Saatiin yksi hyvä tyytyväinen asiakas lisää. Nyt kun Motorguiden keulakone on asennettu paikalle ja ollaan lähty ensimmäisen kertaa sen kanssa vesillä, on vielä muutama asia, mitä tulee tehdä, jotta se toimii niin kuin on tarkoitettu. Tulee tehdä kölisuuntaus ja kompassin kalibrointi. Ensimmäiseksi tehdään kölisuuntaus. Siinä kone lasketaan alas. Tämän jälkeen nuolinäppäimillä käännetään kone kölin suuntaisesti. Painetaan M-näppäin pohjaan, pidetään sitä pohjassa ja painetaan 1, 1, 2. Kone antaa äänimerkin, kun toiminto on suoritettu.